Kiitoksia ja toivottavasti jaksatte vielä kuunnella tämän viimeisen session. Kiitos järjestäjille kutsusta. Ja tähän Tiian puheenvuoroon voisi jatkaa siinä mielessä, että kun esitit kysymyksen, että miten tähän ennaltaehkäisyyn tulisi puuttua, niin Pirkanmaan seudullahan järjestimme Pirkanmaan muistiyhdistys tämmöisen kaksivuotisen projektin, jossa me pyrimme jalkauttamaan muistitestiä nimenomaan ihan perusterveydenhuoltoon ja työterveyshuoltoon. Ja se niin kuin opetettiin käyttöä ja ohjattiin henkilökuntaa käyttämään ja siihen otettiin kohteeksi suuressa riskissä olevat, eli nämä suuret kansantaudit, verenpainetauti, diabetes, sitten siellä tiettyjä riskiryhmiä oli työttömät ja työterveyshuollossa sitten nämä samat ryhmät, ja opeteltiin tätä riskitestin käyttöä ja ikään kuin sen mukaan ottamista tähän työhömme. Tämä oli vähän alustus tähän. Eli mä tulen Lempäälän terveyskeskuksesta, ja geriatrian erikoislääkärinä olen ollut kohta 20 vuotta. Ennen Lempäälää työskentelin Äänekosken terveyskeskuksessa, ja oikeastaan ensimmäinen työ, mitä siellä sitten ryhdyin tekemään, kun menin perusterveydenhuoltoon erikoislääkärinä, niin oli muistipoliklinikan perustaminen perusterveydenhuoltoon. Sitä ennen oikeastaan niihin aikoihin ei meillä ollut Suomessa muistipoliklinikoita vielä terveyskeskuksissa. Ja tuossa vaiheessa, kun erikoistuin, niin muistisairausdiagnostiikka tehtiin erikoissairaanhoidossa. Mutta jo silloin oli näkyvissä selkeästi se, että muistipotilaiden määrä tulee niin suuressa mittakaavassa lisääntymään, että sitä hoitovastuuta, seurantavastuuta eikä myöskään diagnostiikkavastuuta voida sälyttää sinne erikoissairaanhoitoon. Meillä ei resurssit riitä. Siinä vaiheessa tosiaan perustin Suomen ensimmäisen muistipoliklinikan Äänekoskelle ja tein siitä sitten myöhemmässä vaiheessa pienen tutkimuksenkin sen vaikuttavuudesta esimerkiksi diagnostiikkaan ja millä tavalla sitä diagnostiikkaa saadaan edistettyä. Ja puhun nyt oikeastaan ehkä enemmänkin siitä, että millä tavalla meidän tulisi järjestää muistipotilaiden seuranta. Viimeiset 20 vuotta ja oikeastaan viimeiset 10 vuotta meillä on hyvin paljon jo tähän diagnostiikkaan keskitetty. Meillä on hyvin selkeät ohjeet, sapluunat, miten se toimii, ja diagnostisiin tutkimuksiin potilaat pääsee jo herkemmin, vaikka me tiedetään, että siinäkin on vajetta. Mutta tämä seuranta ontuu, ja yritän niin kuin miettiä, että mitä sille voisi tehdä. Nämä potilaathan sairastaa muistisairautta, kun he saa diagnoosin, niin se on Alzheimer-potilaat arvioivat keskimäärin 12 vuotta, riippuen siitä diagnoosista, mutta heidän vaiheensa on hyvin moninaisia sen 10 vuoden aikana, kun he ovat siellä kunnassa ja kotona ja yleislääkäreiden hoidossa. Ja niin kuin, että minkälaisia asioita siellä sitten, niin kuin, mihin asioihin pitäisi kiinnittää huomiota. Tässä on nämä sidonnaisuudet, jotka mainitaan, ja mä olin tosiaan mukana tässä työryhmässä laatimassa kansallista muistiohjelmaa myös, mikä tässä mainittiin. Ja siinä mielessä tämä kansallinen muistiohjelma on aika merkittävä asia meillä Suomessa. Se sosiaali- ja terveysministeriö laati kansallisen muistiohjelman, ja meillä ei ole sairauskohtaisia muistiohjelmia tätä ennen kuin syöpäsairaudet. Syöpäsairaudet oli ensimmäinen ja muistisairaudet oli toinen. Ja tämä lähti oikeastaan siitä liikkeelle hyvin paljon, että Euroopan unionin alueella ryhdyttiin laatimaan kansallisia ohjeistuksia siitä, että millä tavalla me voitaisiin muistisairauksia ennaltaehkäistä ja hoitaa ja sitä hoidon laatua parantaa. Ja näitä alkoi tulla myös niin kuin muihin EU-maihin ja Suomessakin tähän tartuttiin tähän asiaan. No, esityksessä tulen puhumaan vähän ensiksi siitä oikeastaan, tässä on jo varmaan vastattukin Tiian puheessa tähän, että kyllä muistisairaudet on kansanterveyden haaste ihan lukumäärien perusteella. Puhun vähän tästä diagnostiikasta, miten seuranta tulisi järjestää, mitä kontrollikäynneillä seurattavat asiat on, mitkä asiat, mitä on, mihin tulee kiinnittää huomiota ja miten se on toteutettu Lempäälässä. Voin kertoa, että Lempäälän kunta on, siellä on väestöpohja noin tällä hetkellä 22 000,
Ja meillä keskitetysti muistipotilaat on seurannassa muistipoliklinikalla. Meillä on minun lisäksi, tietenkin hoidan hirveän paljon kaikkea muutakin, mutta pyöritän muistipoliklinikkaa, minulla on erikoistuva lääkäri ja minulla on puolitoista muistihoitajaa. Ja meillä on seurannassa noin 200 muistisairausdiagnoosin saanutta. Ja sen lisäksi, että siellä on seurattavana potilaat, joilla on diagnoosi, niin siellä on myös seurattavana nämä tämmöisessä varhaisvaiheessa olevat potilaat, eli potilaat, joilla on jotain muistihäiriöitä, diagnoosiin ei ole vielä päästy, ja heidät pidetään siellä seurannassa. Meillä on väestövastuupohjainen järjestelmä niin kuin lääkärivastaanottojen suhteen, ja väestöt on per lääkäri semmoisen 1700-2000 ihmistä per lääkäri, ja jos jakaa sitten niin kuin väestövastuulääkäreitä taitaa olla 12, ja jos jakaa tämän muun niin kuin muistisairaiden poolin näille väestövastuulääkäreille, niin heille olisi keskimäärin ehkä semmoinen 10 potilasta seurannassa. 10, tai sanotaan, että 15-20 potilasta korkeintaan. Eli määrä ei sillä tavalla niin kauhean iso ole, jotta sitten niin kuin siitä hoidonnasta ja seurannan järjestämisestä muodostuisi hyvin suuri kokemus yhdelle lääkärille. No tästä puhuttiin näistä lukumääristä, niihin ei kannata meidän enää mennä, mutta että kyllähän tämä tämmöinen merkittävä kansanterveydellinen haaste on jo tällä hetkellä. On arvioitu, että kaikista sosiaali- ja terveydenhuollon kustannuksista menee muistisairauksien hoitoon 4 miljardia euroa, eli noin 6%. Suurin osa näistä kustannuksista menee nimenomaan laitoshoivan kustannuksiin. Diagnostiikka muodostaa ainoastaan hyvin minimalistisen, eli 1-2% tästä koko hoidon kustannuksista, eli siinä kohti ei kannata säästää, että diagnostiset tutkimukset ehdottomasti on tarkoituksenmukaista ja kannattaa tehdä huolella, ja sitten hoidossa keskittyä siihen, että me pystyttäisiin takaamaan tälle muistisairaalle ja hänen perheelle, eli muistiperheelle, riittävä hoiva ja tuki, jotta nämä potilaat saisi olla kotihoidossa mahdollisimman pitkään ja pystyttäisiin sitä laitoshoivan jaksoa lyhentämään. Tämä olisi kansantaloudellisesti tarkoituksenmukaista, ja useinhan tämä on myös potilaiden toive. Noin 80% potilaista, jotka on ympärivuorokautisessa hoivassa, niin heillä on joku muistisairausdiagnoosi. Eli käytännössähän meidän pitkäaikaishoiva on nykyään mitoitettu niin, että niin sanotusti sinne lainausmerkissä ei pääse. Kyllä, jos on hyvä kognitio ja muisti, niin pyritään se hoito ja tuki muuten järjestämään. Että nämä muistisairaat on sitten sellaiset, joille varsinkin yksin asuvat, niin sen turvallisuuden takaamiseksi me tarvitaan sitä niin kuin laitoshoivan miljöötä. Tosiaan monissa maissa näitä kansallisia ohjeistuksia laadittiin, niin myös Suomessa. Ja vuonna 2012 tämä julkaistiin, ja siinä on nämä 4 niin kuin kivijalkaa, jonka varaamme muistipotilaiden hoitoa pyritään niin kuin kehittämään. Ja tämä ennaltaehkäisy on yksi, aivoterveyden edistäminen, ja ennaltaehkäisy on yksi tärkeä asia. Sitten yksi asia on, että pyritään takaamaan oikeanlainen suhtautuminen aivoterveyteen, muistisairauksien hoitoon ja kuntoutukseen, eli asenteet kohdalleen. Sitten keinot, millä pyritään tukemaan sitä muistiperhettä kaikin puolin, takaamaan hyvä hoito, hyvä palvelu. Ja sitten yksi iso asia on, että pitäisi satsata tähän tutkimuksiin kaikin puolin. Eli nämä on ne 4 kivijalkaa tässä. Tässä on tämä käppyrä, mitä näytetään silloin, kun muistisairauksista puhutaan. Ja tässä on nyt näitä eri osioita. Ja tämä viiva, mikä tässä tämä punainen viiva, niin tämä todella kattaa, riippuen siitä diagnoosista, muistisairausdiagnoosista, niin se kattaa semmoisen aikajakson 2-12 vuoteen. Eli on tärkeää niin kun tietää, että mikä se spesifi muistisairausdiagnoosi on. Vaskulaarimuistisairauksissa yleensä se elinajan odote on lyhyempi. Levynkappaledementiassa jopa näkee lukuja 20 vuoteen, Alzheimerin taudissa, joka kattaa noin 75%
muistisairauksista, niin se on ajatellaan, että se on 12 vuotta. Sitten otsalohkodementtia, joka on yksi ryhmä myös, niin se menee sinne 6-9 vuotta. 6 vuottakin tuntuu vähän pitkältä kyllä. Mutta tässä on niin kuin tämä kaikki niin kuin sisältö, mitä muistisairaiden hoitoon, muistiperheiden hoitoon liittyy. Ja niin kuin ymmärrätte sen, että kun sairaus etenee, niin se, että millä tavalla minkälaisia oireita potilaalle tulee, niin ne vaihtelee. Millä tavalla me tuetaan muistiperhettä, niin me tarvitaan erilaisia keinoja. Ja meidän pitää niin kuin tietää tämä palvelurakenne ja tietää, millä tavalla mihinkin oireisiin voidaan suhtautua. Mitä asioita tulee vastaan, kun muistisairaan potilaan kanssa kuljetaan se 10 vuotta hänen rinnallaan. Ja siinä mielessä me tarvitaan siihen kyllä niin kuin asiantuntijuutta ja kokemusta, että ne on sellaisia asioita. Siellä on monenlaisia haasteellisia asioita, mitkä tulee vastaan. Meillä on Suomessa hyvät kansalliset ohjeistukset. Et niihin ei voi vedota, että ei tiedä, mitä tekisi. Meillä on erittäin hyvät ohjeistukset. On tosiaan tämä kansallinen muistiohjelma, sitten muistipotilaiden käypähoitosuositus. Sitten meillä on asiantuntijalausunto hyvien hoitokäytäntöjen tukemiseksi muistipotilaiden hoidossa. Sopimus hoitoketjusta muistipotilaiden hoidossa ja moniammatillinen hoitotiimi potilaiden hoidossa. Eli siellä on hyvin paljon käytännönläheisiä ohjeita, mitä me voidaan hyödyntää tässä työssä. Perusterveydenhuollon diagnostiikkaan en mene muuta kuin ohjaan teitä lukemaan käypähoitosuositusta, missä hyvin selkeästi annetaan ohjeet, miten diagnostiikka tehdään. Eli sieltä saa niin selkeät ohjeet. Meillä on työnjako niin, että työikäiset muistipotilaat ohjataan erikoissairaanhoitoon, diagnostisiin tutkimuksiin. Siellä tarvitaan sitten myös esimerkiksi työkykyyn ja moniin tämän tyyppisiin asioihin kohdentuvia kannanottoja. Ja sen takia tämä työnjako on näin. Mutta sitten kun työikäisille on tehty diagnoosi, niin diagnoosia lähdetty hoitamaan, niin sitten nämä potilaat tulee sinne perusterveydenhuoltoon meidän seurantaan. Eli he tulee meidän hoidettavaksi jatkossa. Ikääntyneet suoritetaan tutkimukset perusterveydenhuollossa, ja meillä niin kun ohjeistus on se, että olisi tämmöinen erikoispoliklinikka, jossa ne tehtäisiin ne tutkimukset. Diagnoosit ei ole välttämättä hyvin selkeitä ja yksinkertaisia oppikirjamaisia. Me joudutaan kyllä päätymään joskus kaksoisdiagnooseihin, me joudutaan seuraamaan potilaita ja joskus joudutaan muuttamaan diagnoosia. Ne ei ole niin yksiselitteisiä ja selkeitä. Et kyllä sekin vaatii osaamista ja ammattitaitoa. Ja se oikea diagnoosi, se mihin diagnoosiin päädytään, niin sillä on merkitystä, koska katsotaan, oliko se 5 minuuttia mulle? Ei. Selvä. Hyvä. Eli diagnoosilla on hyvin suuri merkitys sen takia, koska oireet vaihtelee ja on erilaisia riippuen siitä, mistä diagnoosista on kyse. Levynkappale dementiapotilaat käyttäytyy ja toimii eri tavalla. Heidän taudin kulkunsa on erilainen kuin Alzheimer-dementiapotilailla. No sitten tietenkin haaste on se, että jos potilaalla on molemmat diagnoosit. Vaskulaaridementiapotilaat, heidän oirekulkunsa on erilainen, ja otsalohkodementtiapotilaat, heidän oirekulkunsa on erilainen. Eli me tarvitaan niin kuin diagnoosi, jotta me tiedetään, mitä on odotettavissa tämän potilaan kohdalla, mikä on sitä normaalia taudinkulkua ja mikä on poikkeavaa hänen taudinkulussaan, jotta me pystytään hoitamaan heitä oikein. Eli diagnostiikka menee tämän kognitiivisen testauksen, laboratoriokokeiden, aivojen kuvantamisen kautta. Päädytään siihen diagnoosiin. Ja niin kuin sanoin, että joissain tilanteissa on niin, että seurataan jonkin aikaa ja heti ei näihin niin kuin tarkkaan eksaktiin diagnoosiin päästäkään. Ja sitten on myös tilanteita, joissa me niin kuin tyydytään siihen, että siellä on todennäköisesti kahden tyyppistä sairausprosessia taustalla. Mutta tavoite on kuitenkin, että mahdollisimman varhain saataisiin diagnoosia, oikea diagnoosi aikaiseksi. Kuopiossa tehtiin tutkimus, tämä ALSOVA-tutkimus, jossa
niin kuin tämäkin tuki sitä ajatusta, että pitää päästä varhaiseen diagnoosiin ja lääkehoitoon. Potilaat, jotka sai varhain diagnoosin ja heille aloitettiin lääkehoito, niin heille tuli tämmöisiä, niin kuin heidän toimintakykynsä säilyi parempana ja oli vähemmän mieliala- ja käytösoireita sitten suhteutettuna niihin, joille se diagnoosi viivästyi. Ja käytösoireithan on yksi asia, joka on keskeisin oirerypäs, joka johtaa näiden muistiperheiden uupumiseen ja muistipotilaiden laitoshoivaan. Että niin kuin kaikki konstit, joilla me pyrittäisiin käytösoireita ehkäisemään, niin meidän pitää mahdollisimman varhain ottaa käyttöön. No sitten tämä seuranta, niin kuin mä sanoin, että diagnostiikkaa tehdään. Ja tämä on aika keskeisesti organisoitu. Esimerkiksi suurimmissa kaupungeissa on niin, että on geriatriset muistipoliklinikat, jossa tehdään diagnoosi ja aloitetaan hoito. Tämän jälkeen resurssit on siellä yleensä niin niukat, että nämä potilaat siirtyy oma lääkärin hoitoon. Ja ajattelen sillä tavalla, että muistipotilaiden hoitaminen vaatii aika lailla niin kuin perehtyneisyyttä ja ammattitaitoa. Se vaatii näihin sairauksiin ja sairauksien kulkuun perehtyneisyyttä, ja se vaatii myös niin kuin tämän lääkehoidon tietyllä tavalla siihen perehtyneisyyttä, ei pelkästään Alzheimer-lääkehoito, vaan koko muu lääkehoito, mitä me joudutaan käyttämään, kun me muistipotilaita hoidetaan. Eli siinä mielessä niin kuin ajattelisin, että jos seurantaa ei pystytä järjestämään muistipoliklinikalla, niin katsosin, että olisi tarkoituksenmukaista, että lääkärit, jotka on keskittynyt vanhustenhoitoon, on ne sitten kotisairaanhoidon lääkärit tai on ne sitten jollakin tavalla keskitetty joillekin yleislääkäreille, niin se olisi tarkoituksenmukaista. Muistipoliklinikalla keskitytään muistisairauksien oireiden seuranta ja hoitoon. Siellä kertyy riittävä kokemus näiden muistisairaiden ja muistiperheiden hoitamiseen ja avun antamiseen. Vastaanotolle yleensä varataan riittävästi aikaa ja aina lähdetään siitä, että muistipoliklinikka työskentelyssä työparina on hoitaja, muistihoitaja. Me ei työskennellä koskaan siellä yksin, koska me ei selvitä sitä työstä yksin. Jos on ihan puhtaasti normaali omalääkärin seurannassa, joka seuraa muistisairautta osana muuta potilaan seurantaa, niin usein siellä on somaattiset sairaudet, jotka on siinä hoidon keskiössä aika perinteisesti, tai sitten keskitytään puhtaasti niiden ongelmien hoitoon. Ei niinkään selkeästi, että lähdettäisiin ihan ennaltaehkäisevään. Eikä välttämättä kerry riittävästi kokemusta muistisairauksien hoitamisesta. Että jos näitä potilaita on se 15-20 ja siellä on 75% niistä on Alzheimer-potilaita, mutta jos siellä on seassa levynkappaledementtiapotilaita, otsalohkodementtiapotilaita, niin näitä on ihan muutamia kappaleita ja ne on hyvin haasteellisia hoidettavia. Vastaanotot on usein ikävä kyllä kiireisiä ja sitten tosiaan se, että lääkäri ei selviä tästä yksin, että hän tarvitsee työparin. Kontrollikäynnillä seurataan tietenkin Alzheimer-lääkehoidon seuranta on tärkeä asia. Lähtökohta on se, että kaikille Alzheimer-potilaille aloitetaan lääkehoito, jos siellä ei ole ihan näitä kovia vasta-aiheita. Mutta lähtökohta, että lääkehoito aloitetaan. Se, että mikä lääkehoito aloitetaan, niin se riippuu sen potilaan muista sairauksista oikeastaan. Et siellä niin kun täytyy myös tietää, että mitkä on semmoiset, että minkä takia valitaan akelääkkeistä tai memanttiinista, että mikä on tarkoituksenmukaista, ottaen huomioon sen potilaan muu sairastavuus ja lääkehoito. Pitää tunnistaa tietenkin Alzheimer-lääkkeiden sivuvaikutusprofiili ja pystyä reagoimaan siihen, jos tulee ongelmia. Sitten tämä tehonseuranta säännöllisesti järjestettävä. Ensimmäinen kontrolli noin 3 kuukauden kuluttua ja sen jälkeen sitten räätälöidään yksilöllisesti nämä seurannat. Ja käytännössä tilanne on se, että tämä seurantakäynti, se ei ole pelkästään sitä lääkehoidon seurantaa, vaan siellä on hirveän paljon muita asioita, joita tuon kohta tuossa esille, mitä seurataan. Ja pitää yksilöllisesti räätälöidä se, että kuinka tiuhaan seurantaa tarvitaan. Että jos mulla on otsalohko tai levynkappaledementtiä potilas, niin joskus seurantaväli voi olla
kaksi, kolme kuukautta. Tiedetään hankalia käytösoireita, joita pyritään hoitamaan tai niihin puuttumaan, niin se vaatii tiuhaa seurantaa. Jos on ihan tasaisesti kulkeva Alzheimerin tauti, jos ei ole mitään ongelmia, niin kerran vuodessa riittää, varsinkin sen sairauden alkuvaiheessa, mutta hyvin yksilöllisesti räätälöitävä nämä seurantakäynnit. Seurantakäynneillä titraillaan lääkeannoksen nostot, mietitään kombinaatiolääkitykset, missä vaiheessa on tarkoituksenmukaista, ja tietenkin sitten mietitään myös lääkkeen lopetus, että mikä ajankohta, onko tarkoituksenmukaista jatkaa, mutta siinäkin on se ongelma ehkä meillä ollut yleisemmin se, että lääkkeet lopetetaan liian aikaisin, että nämä muistisairauslääkkeet, nimi johtaa meitä vähän harhaan siinä mielessä, että niin kun tämä muistisairaus kulultaan on etenevä sairaus, niin pitää muistaa, että nämä muistisairauslääkkeet ehkäisee ja hoitaa esimerkiksi käytösoireita. Ja sen takia, niin kun, vaikka on laitoshoito jo uhkaamassa, tai jos on jo laitoshoidossakin, niin lääkehoitoja ei saa lopettaa sen takia, että se muisti huononee, vaan silloin pitää niin kun kohdentaa se siihen toimintakykyyn ja niihin käytösoireisiin. Sen lisäksi käyntien yhteydessä tietenkin pitää miettiä tämä muu lääkehoito, ja aina pitää vanhuksia, kun hoidetaan, niin ottaa huomioon nämä sopimattomat lääkkeet, ja erityisesti muistisairaiden kohdalla, siis muusta lääkehoidosta karsia ja arvioida siellä, että onko lääkitys kokonaisuudessaan turvallista. No sitten käytösoireet, niin kuin mainitsin, se on iso asia käyntien yhteydessä kartoitettava asia. Noin 90% potilaista jossain sairautensa vaiheessa käytösoireita. Ja se, että minkä tyyppisiä ne käytösoireet on, niin siihen vaikuttaa se diagnoosi. Ja sitten ne käytösoireiden, niin kuin odotettavat käytösoireet, minkä tyyppisiä niitä tulee sairauden edetessä, niin se riippuu siitä, että missä vaiheessa sairautta ollaan. Pitää tunnistaa, mikä on normaalia mihinkin diagnoosiin, siis spesifiin sairausdiagnoosiin huomioiden, minkä tyyppisiä oireita on odotettavissa, mikä on poikkeavaa kulkua ja mitkä on ne mahdolliset käytösoireita laukaisevat tekijät, miten niihin voidaan lääkkeettömin hoitokeinoin puuttua ja missä vaiheessa tarvitaan lääkehoitoja. Eli se on iso kapetteli ja siihen pitää joka ikisellä käynnillä muistaa palata, aina kysyä niistä, aina arvioida niitä käyntien yhteydessä. Lähtökohta on aina tämä asianmukainen muistisairauslääkehoito ja nämä lääkkeettömät hoidot. Ja näitä psykoosilääkkeitä, niin kuin me tiedetään, niin niitä käytetään hyvin paljon, mutta niiden käyttöön liittyy merkittävät riskit ja hyvin harkiten tulisi käyttää. Tässä on vaan, niin kuin voitte lukea sitten jälkikäteen, että mitä kaikkia konsteja, ihan tämmöisiä pieniä asioita, mihin voidaan niin kuin puuttua lääkkeettömin hoidon käytösoireiden hoidossa. Ihan elämä pitäisi olla mahdollisimman tasaista ja rauhallista ja hirveitä stressiä ja ylimääräisiä paineita pitäisi välttää. Ja mitä pitemmälle se sairaus on edennyt, niin sitä rauhallisemmin ja samanlaisempana se arki pitäisi jatkua. Et niin kuin nämä on tämmöisiä asioita, jotka tulee huomioida. Ja nämä tämmöiset seksuaaliset käytösoireet, mustasukkaisuusasiat, ne on vanhoille ihmisille erittäin vaikeita asioita käsitellä. He ei tuo niitä spontaanisti esille, ei myöskään esimerkiksi vuorokausirytmin vaihteluita niinkään selkeästi. Ja näistä pitää kysyä, ottaa niin kuin avoimesti ne keskusteluja ja miettiä yhdessä, mitä sille asialle voitaisiin tehdä. No sitten tämä omaisten tuki on semmoinen keskiöasia, joka pitää olla myös keskiössä. Silloin kun on muistisairas, joka asuu omaisen kanssa, tai sitten jos on muistisairas, joka asuu yksin, ja on omainen, joka asuu jossakin muualla ja kantaa huolta tästä muistisairaasta, ja on yhtä tärkeässä asemassa, että miten me niin kuin tuetaan heitä siinä rinnalla kulkemisessa. Ja omaiset tarvitsee tietoa, he tarvitsee ymmärrystä. Puhutaan muistisairaiden kohdalla muistiperheistä, koska tämä koskettaa koko muisti, siis hänen läheisiään myös. Ja on selkeästi näyttöä siitä, Vanhustyön keskusliitto teki hyvän tutkimuksen siitä, että tämmöiset yksilöllisesti räätälöidyt kuntoutus- ja palvelussuunnitelmat, niin ne edisti muistisairaiden
sairaan kotihoitoa. Ne tuki antoi eväitä omaiselle jaksamiseen ja muistisairaiden kotihoito jatkui pitempään. Ja saatiin jopa säästöjä tässä hoidossa tällä keinolla, että siihen kannattaa panostaa. Vertaisryhmä, tämmöiset omaisten vapaapäivät, omaishoidon tuki, sopeutumisvalmennuskurssit, nämä asiat täytyy järjestää ja jossain vaiheessa ryhtyä myös miettimään sitä, että jos on täysin riippuvainen omaisen tuesta, niin tämmöistä kriisipaikkajärjestelyä ruveta suunnittelemaan siinä vaiheessa, jos iäkäs omainen, jos hänellä tulee terveydessä jotain ongelmia, niin miten näihin puututaan, ettei sitten nämä potilaat ajaudu mihinkään päivystykseen tai sen takia esimerkiksi sairaalahoitoon. No sitten nämä oikeudelliset asiat, nämä on koko ajan kulkee vähän eri tavalla ja erilaisiin asioihin täytyy sen sairauden edetessä puuttua. Ensimmäinen asia käytännössä, johon joudutaan puuttumaan, on tämä ajokorttiasia. Mutta lähtökohtahan on se, että diagnoosin perusteella me emme voi ajokorttia ottaa pois. Meidän pitää arvioida se ihmisen toimintakyky ja pitää arvioida hänen kykyään toimia ajoneuvon kuljettajana. Jos me emme pysty sitä niiden testien ja haastattelun ja tällä perusteella tehdä sitä arvioita, niin sitten voidaan käyttää ihan tämmöisiä terveysperusteisia ajokokeita tai laittaa tämmöiseen ajokokeeseen. Eli tämä on ensimmäinen asia, joka tulee vastaan. Sittenhän tulee nämä ihan talousasioiden hoitoasiat, valtakirjat, hoitotahdon tekeminen, itsemääräämisoikeus, se rajoittaminen, testamenttiasiat, tulevaisuuden suunnitteluasiat, edunvalvontavaltakirjan tekeminen. Ja näissä nämä tulee niin kuin tietyssä sairauden vaiheessa ajankohtaiseksi ja näistä tulee keskustella näiden käyntien yhteydessä. Sitten tämä yksilöllinen palvelutarpeen arvio, sitä käydään vastaanottojen yhteydessä. Sitä pitää kysyä omaisilta, sitä pitää kysyä potilailta, pitää niin kuin jo varhaisessa vaiheessa miettiä, että miten me tuetaan sitä muistiperhettä selviämään siellä kotona. Tai jos on yksin asuva muistisairas, niin mitä palveluita hän tarvitsee, jotta hän vielä siellä pärjäisi. Eli pitää jo ennakoida niitä palveluja ja apuja, jotta ei ajauduta johonkin kriisiin, joka johtaa sitten sen, että nostetaan kädet pystyyn, että tätä kotihoitoa ei enää voi jatkaa. Eli monen tyyppiset asiat, jotka pitää olla hallinnassa ja pitää olla tietämys sen kunnan alueen näistä palvelutarjonnasta. Sitten on tietenkin nämä etuusasiat, nämä kulkee tässä rinnalla, johon me joudutaan puuttumaan. Erilaiset lausunnot, hoitotukiasiat, omaishoidon tukiasiat, kuljetuspalveluasiat, eli siellä on niin kuin monennäköisiä niin kuin myös lausuntoja, taloudellisia asioita, jotka meidän on hyvä muistaa ja jolla myös tuetaan sitä omaishoitajaa omalta osaltaan. No sitten on nämä hoidon linjaukset, jotka tulee sitten, kun sairaus etenee. Eli tiedetään, että muistisairaus on etenevä kuolemaan johtava sairaus. Noin 15% muistipotilaista kuolee muistisairauteen. Muut kerkiää kuolla johonkin muuhun diagnoosiin, vaikkapa keuhkokuumeeseen. Mutta muistisairaus etenee noin 15%, siis niin kuin siihen vaiheeseen, että he kuolee tähän sautiin. Ja meidän on hirveän tärkeää, että jo kohtuullisen varhaisessa vaiheessa, silloin kun tämä potilas vielä itse pystyy ottamaan kantaa siitä, että mitä hän toivoo, että häntä hoidetaan sitten, kun hän ei enää itse pysty määräämään asioistaan, niin ryhtyä keskustelemaan näistä hoidon rajauksista ja linjauksista. Omaiset ei useinkaan miellä muistisairautta kuolemaan johtavaksi sairaudeksi. Ja tietenkin tämmöinen saattohoitolinjauksen tai päätöksenteko on hyvin haasteellista, koska monestihan nämä potilaat hiipuu kuukausia, saattaa hiipua jopa vuosia. Eli on hyvin tärkeää, että käydään se keskustelu. Silloin kun potilas ymmärtää, jos ollaan sit siinä vaiheessa, että potilas ei ymmärrä, niin käydään keskustelu omaisten kanssa ja niin kun mietitään ne vaihtoehdot, jotta ei rasiteta ja kuormiteta sitä muistisairasta saattohoitovaiheessa aivan liian turhilta, niin kun raskailta toimenpiteiltä. Taikka vältetään, niin kun, ettei tämmöisiin ajauduta. Me tiedetään tutkimusten mukaan, että ihan loppuvaiheessa niin
niin muistisairaat potilaatkin, niin heille tapahtuu paljon hoitopaikan vaihdoksia, siirtoja sairaalahoitoon, ja joista ei ole mitään hyötyä muuta kuin, että se vanha muistisairas ihminen joutuu kuolemaan vieraassa ympäristössä vieraiden ihmisten niin kuin lähellä. Että niin kuin hyvin niin kuin siinä vaiheessa, kun näyttää, että se sairaus etenee, niin asioista pitää ryhtyä keskustelemaan. Mutta tietenkin meidän pitää välttää tämmöistä niin kuin hoitonihilismiä sen muistisairauden myötä. Meidän pitää muistaa, että alkuvaiheessa muistisairautta nämä potilaat pystyvät keskustelemaan asioista, ottamaan kantaa hoitoon. Heidät voidaan niin kuin hyvin elektiivisestikin leikata niin kuin vielä keskivaikeassa vaiheessa. Meidän täytyy vain tietää, mitkä riskit siihen liittyy, mutta tässä punnitaan sitten riskejä ja niin kuin hyötyjä. Eli monenlaisia asioita, mitä me tässä niin kuin joudutaan miettimään. Sitten muutamalla sanalla vaan niin kuin hyväksi toteamani mallin, joka on meillä Lempäälässä toiminut sen 10 vuotta. Eli meillä toimii muistipoliklinikka, ja niin kuin sanoit, meillä on seurannassa se semmoinen, muistaakseni 170 tai 200 potilasta. Potilaat kutsutaan, tämä on ainoa potilasryhmä, joka erikseen kutsutaan vastaanotolle, ja aina omaiset mukana. Eli vastaanottoaika on tunnin, ja meillä toimii niin, että meillä on muistihoitaja siinä samassa tilassa minun kanssani, tai minulla on erikoistuva, joka tekee näitä myös. Ja tämä on siinä mielessä hyvä, että kun me puhutaan näistä asioista vastaanotolla, siinä on omaiset mukana, siinä saattaa olla 3-4 ihmistä, siis niin kuin muistiperheestä, sitten siinä on muistihoitaja ja minä, niin kun me käydään näitä asioita läpi, niin muistihoitaja tekee siitä jo sitten hoitajapalvelukuntoutussuunnitelmaa, ja kun potilas lähtee vastaanotolta pois ja mä jään sanelemaan tekstiä, niin muistihoitaja menee tämän perheen kanssa ja käy kerran vielä nämä asiat läpi, antaa kirjallisen selosteen kotiin, mitä on suunniteltu ja miten toimitaan. Eli silloin se tieto niin kuin kerrataan niin monta kertaa, että he tietää, kun tämä perhe lähtee tästä vastaanotolta, että mitä heiltä odotetaan, miten he toimii, mitä tulee tapahtumaan. Eli meillä on rekisterikirja, me pyydetään rekisteri näistä potilaista, he pyydetään heiltä lupaa, rekistereitä hän ei saa pitää, mutta he antaa luvan siihen, että heidät kutsutaan sitten, ja kutsutaan sen mukaan, mitä mä arvioin, niin kuin, että onko se sitten 3 kuukautta, onko se 1,5 vuotta, vuosi. Ja ennen vastaanottoa muistihoitaja usein tapaa tämän potilaan ja omaisen ja tehdään nämä testit. Hän haastattelee eri toimitahoja, mitä siinä on niin kuin tämän ihmisen hoidossa. On se sitten kuntosalityöntekijät, on se sitten kotihoito, ja hän saa tiedot siitä, niin kuin, että mitä tekee testaukset ja arviot jo ennen. Eli ne tiedot on sitten käytettävissä siinä. No, tässä on vaan sitä, että nämä on näitä samoja asioita, mitä me seurataan. Me seurataan vielä niin kuin sen, yksi keskeinen asia, mihin viime aikoina on kiinnitetty huomiota, on ravitsemusasiat. Ja se on oikeastaan semmoinen, jota ei ole tästä aikaisemmin puhuttu, mutta sillä on erittäin suuri merkitys näiden muistisairaiden niin kuin toimintakyvyn säilymisen kannalta. Mutta nämä on näitä samoja asioita, mitä me on puhuttu. Ja sitten nämä potilaat tosiaan, kun he lähtee vastaanotolta, niin he saa tämmöisen hoitopalvelu- ja kuntoutussuunnitelman, johon on aina kirjattu se tarkistettu lääkitys. Siihen kirjataan yhteystiedot muistihoitajalle. Kannustetaan potilasta omaista olemaan muistihoitaja yhteydessä, jos potilaan toimintakyvyssä ja tilanteessa tapahtuu jotain äkillistä muutosta. Siinä on kirjattu, milloin on odotettavissa seuraava kutsu, vaikkapa vuoden kuluttua. Ja siihen on kirjattu sitten, jos on tehty sopimuksia kuntosalikäynnistä, on tehty sopimuksia jostain aloitetusta palveluista. Kirjataan esimerkiksi, millä tavalla tämän ihmisen käydään läpi niitä, että miten tämän ihmisen käytösoireita voidaan ehkäistä, mitkä on ne toimet, mihin tulisi kiinnittää huomiota, mitkä on ravitsemuksen suhteen ohjeet. Eli ne saa mukaan tämän, kun he lähtee siitä, jolloin me tiedetään, miten potilaat yleensä ja omaiset lääkärin vastaanotolla pystyy niin kuin muistamaan sen, mitä on puhuttu. Siitähän menee osa ihan niin kuin ohitteja, ja se on tärkeää, että se on paperilla heillä mukana, kun he menee kotiin.
Eli tämä on ihan mitä suurimmassa osin tiimityötä. En selviä siitä mitenkään yksin. Ihan ehdottomasti tärkeä työpari mulla on muistihoitaja ja muistihoitajan kautta sitten tämä koko muu hoitotiimi, joka selvittää ja kartoittaa tämän ihmisen tilannetta. Ja tämmöinen keskitetty seuranta on mun mielestä, niin mä oon kokenut sen hyväksi. Ja pyrkimys ja ajatus on se, että me pyritään tukemaan kotihoitoa mahdollisimman pitkään. Varhainen diagnostiikka, ohjelmoitu, suunniteltu, sovittu ja joustava seuranta. Ja sitten pyritään tukemaan kotona oloa mahdollisimman pitkään. Kiitoksia. Kiitoksia Taina. Ei ole hirvittävästi täällä nyt kysymyksiä, mutta semmoinen kysymys ihan, että niin kuin, miten kauan muistisairaan potilaan hoito siellä kotona sitten onnistuu ja miten haasteellista tavallaan sen arvion tekeminen on, milloin se ei enää onnistu? No se on hyvin yksilöllistä. Riippuu diagnoosista, jos on esimerkiksi otsalohkodementia potilas, niin saattaa olla, että käytösoireet on niin hankalia, että vaikka me tehdään mitä, niin kun se on hyvin lyhyt se kotona selviämisen keino. Se riippuu siitä, kuinka paljon on niitä käytösoireita, onko siellä joku, joka on hänen kanssaan, onko yksinäinen ihminen vai onko puoliso, mikä on puolison terveydentila ja toimintakyky, kuinka pitkään hän jaksaa. Eli potilaan oireista, siitä minkälainen omainen siellä on, ja nämä on oikeastaan ne keskeiset, ja se diagnoosi, niin ne on keskeiset asiat, jotka sitä määrittää. Joo, tämä oli hyvä. Olet alan pioneeri, loistava geriatri. Tämä oli vähän sillä tavalla eri asia, koska hyvin tiedät esimerkiksi meidän maakunnan, mistä olet kotoisin, että saadaan kuin minäkin, että se oli nyt geriatri, joka puhui tästä seurannasta. Tämä on fantastista, se on taivas siellä Lempäälässä, olen minä siellä keikoilla käynyt. Hieno homma, mutta meidän maakunnassa, kuten tiedät, taitaa olla yksi julkisen puolen geriatrikeskussairaalassa ja sanotaan sitten tämmöinen pitkän linjan maaseutukunnassa toimiva yleislääkäri tietysti joutuu puuttumaan kouluterveydenhuoltoon, äitiysneuvolaan, heittää kierrokat, hoitaa diabeteksi, niin kuin tiedät kaikki muut, että niin kuin isommalla paikkakunnalla, kuten Jyväskylässä, tämä perusterveys sekretoituu, että ihmiset tekevät vain yhtä ja tiettyä asiaa, ja me tarvitaan kuitenkin tällainen yleislääkäriprofessio. Ja meillähän täytyy totta kai diagnostiikkaa ja muuten osoitetaan, tietysti nuoret hoidetaan tietysti neuropsykologisesti ja ihan selvissä tapauksissa, vähän vanhemmalla iällä, ei se kyllä sen yleislääkärikin osaa tehdä ja se täytyy tehdä ja hoituu nykyaikana ihan hyvin näissä systeemissä. Kokemusta kertyy itselleni, vaan tuossa laskin, että mä en käytä laitoshoitotermiä, mä käytän hoivakotitermiä, olen tavattavissa myös täällä. Ja ne myös kuolevat ja hoidetaan sairaat. Mulla on ainakin 50 sellaista, plus kotisairaat päälle varmaan toista sataa. Että kyllä sitä kokemustakin sillä tavalla kertyy, että meillä on tämä koko maan tilanne vähän toisen tyyppinen kuin sinulla fantastisella ihmisellä ja systeemillä siellä. Että me ei ole pakko vähän, niin kuin jokaisen, joka on yleislääkäri ja hoitaa paljon potilaita, täytyy tietää näistä kansansairaista perusasiat, ja olen samaa mieltä, että joku täytyy vähän perehtyä ehkä siihen, mutta sitten loppuu kyllä lääkärit kesken, niin kun joutuu Kyyjärvellä perehtymään kaikkiin näihin, niin on vastuuhenkilö kaikista näistä. Mutta hienoa toimintaa, kiitos sinulle. Joo, mä olen ihan samaa mieltä Tapsan kanssa, mä olen Saarijärveltä kotoisin, että me sillä tavalla tunnetaan entuudestaan. Enkä millään tavalla, siis mulla on viesti oikeastaan se, että yleislääkäri, joka jollakin tavalla perehtyisi ja keskittyisi, niin mun mielestä se olisi sen tyyppi, niin kuin se olisi tarkoituksenmukaista. Ja tässä on myös se asia, että mä tiedän, että sinä olet iät ja ajat yhtä pitkään kuin minäkin lääkärinä toimiessa, niin sinä olet ollut yhdessä paikassa. Mutta me tiedetään myös, mikä on nykyään perusterveydenhuollon tilanne. Eli lääkärit vaihtuu paljon ja siellä niin kuin ollaan vain yksi tai kaksi vuotta, eli ei kerry kokemusta, ei kerry tuntemusta niistä potilaista. Ja tämä on se ongelma, että sen takia kun ajattelisin, että sitä laatua voitaisiin parantaa sillä, että jos on joku yleislääkäri, joka on kiinnostunut asiasta ja haluaa siihen perehtyä ja on sitoutunut siihen terveyskeskukseen, niin toivoisi, että ottaisi hoitaakseen nämä muistisairaat, koska siellä on paljon haastetta ja me pystytään paljon tekemään, jolla me tuetaan sitä muistiperhettä ja kotona säilymistä. Oikein paljon kiitoksia Taina ja tähän loppuun vielä Erkki Vartiainen.